kaikki ok ja tuo yksi laite se kerrotaan sitten kun lähdetään liikkeelle. Auto, josta puuttuu konepelli, sen verran tiedän tässä vaiheessa, ja se on auto numero 31. Mikä paukku Jyväskylältä ajelee Riisalla ja paukku Tiini on laite. Ja kärkeen menee Juho Lehtinen Onkolasta. Kuulettavan paitekin, kun sitä voi vaihtaa. Eli kolme kauppaa näyttäisi tämä lähtenyt olevan, joka ajatellaan tuota semifinaalipaikkaan ainakin kokeiltuvat sellaiset, ja tässäkin on vielä Lehtisen Juho jo, niin hän on tulla karkkumatkalla nelospaikalta, sieltä löytyy Saku Lehola. Viimeiselle parille kantaa ottavalle äkkinen lantelijalta. Vielä Juho, mitä nimessä nyt ei ajatuksia ja heitetä mitkään suuntaan. Ja tuossa sitten pantiin vähän pienempää tykälääkin päälle, vaan pantiin kuitenkin isompaa tiedä vähän, mutta ainakin saatiin vähän voimaa sitä suuntaan ja pitäisi kaikki irti. Hietanen Tero asustelee Jyväskylässä ja sitten tuolta ulkoradalta löydetään